Jarkko Vartijamäki, Walesin opintomatka takana. Minkälainen reissu oli sun näkökulmasta? No ihan mahtava reissu. Tietenkin kun omien jäsenyrittäjien kanssa ja heidän puolisoiden kanssa päästään niin vapaisiin tunnelmiin, hienoihin maisemiin reissaamaan, niin mikä se hienompaa. Oliko joku vierailu, mikä jäi erityisesti mieleen tuolta? No kyllä tämä viimeinen, missä käytiin vierailemaan siellä paikallisen yrittäjän luona, niin ainahan se niinku antaa niinku se semmoisen vertailukohden, että miten se meillä on ja miten se heillä on, niin kyllä se paras paikka mun mielestä oli. Se oli tämä Kieran M. Owenin puutavara-autoyritys. Joo, kyllä. No, olit nyt ensimmäistä kertaa matkassa väistyneenä puheenjohtajana. Oliko se erilaista, kun ei vastuupaino ihan samalla tavalla? No joo, tietysti haukan silmin uutta puheenjohtajaa seurataan ja katsotaan, että miten homma hoituu, mutta ei mitään. Tiesimme, että kyllä Timppa-hommat hoitaa ja kaikki meni tosi hienosti. Mutta kyllä ehkä niin vähän rennompi fiilis on ollut sillä kun tietää, että no niin, nyt ei tarvitse tsemppaa ja olla, että mitä Suomisen ohjelmassa olikaan ja vähän katsoa perään, että nyt saa mennä siellä lausun mukana. Oli ihan kiva. No, edunvalvontahommista puheen ollen, niin seuraavana nyt oli sitten Skalin liittokokous edessä kesäkuun alussa ja oot siellä ehdolla varapuheenjohtajaksi, niin minkälaisina ajatuksin tuohon maaliin lähdit ehdolle ja mitä odotuksia sen suhteen? No joo, hyvillä fiiliksillä on ja pakko niinku sanoa, että kyllä niinku Skal-Metsän niinku asioista on jo vähän niinku kääntynyt pää sinne Skal ry:n asioihin. Mä oon kaikki portaat siellä Skal ry:ssä käynyt ihan sieltä paikallisjärjestöstä, aluejärjestöstä, Pohjanmaan puutavarajaostosta, alueen puheenjohtajana. Sieltä sitten tänne metsän puolelle koko se setti on käyty läpi ja kokemusta on jokaisesta osa-alueesta. Ja nyt on ollut 2 viimeistä strategiaa tekemässä tähän järjestöön ja sääntötyöryhmissä 2 viimeisessä mukana. Tunnen tämän järjestön ja mä tiedän Skal ry:n niin kuin tulevaisuuden haasteista, mutta mä tiedän myös niistä vahvuuksista, mitä siellä on. Ja tosi mielenkiinnolla odotan, että pääsisin tekemään niin kuin oma osani ja hyödyntää ne verkostot, mitä yli 20 vuoden järjestötyön aikana on syntynyt, niin erittäin mielelläni antaisin ne kaikkien yrittäjien käyttöön. Halu vaikuttaa on vahva edelleen. No kyllä se on. Kyllä tässä yli 20 vuoden aikana on niinku semmoinen järjestömies syntynyt, että semmoista aitoa intohimoa ja poltetta tähän työhön niinku on olemassa. Tämä on lähes kotikentällä sitten liittokokous, kun Seinäjoella kokoustetaan ja Pohjalainen oot, niin onhan se niinku siellä avaruuden pääkaupungissa mukava juhlat pitää 90-vuotiaalle järjestölle ja toivottavasti ihmisiä tulee ja kuulin, että ihmisiä on paljon tulossa ja siellä on mukava juhlia ja viettää kivaa aikaa yhdessä. Se oli kesäkuun 5. päivä, niin katsotaan miten miehen käy. No toivotaan, että menee hyvin. Kyllä, kiitos Jarkko. Kiitos.